kun muistan jotkin kaatamisesta, että on kuulunut sopiva aika alkaa kapina. Jos minun draamani aika tuli, sen aika olisi kapinan aika. Minä alkan kävellä. Työaikana vasta liikennessään katu kuuluu jalankulkijoille. Jossakin heitetään autonurille. Teitsen leikkeen kahdellaan. Hidas ajo kohti vääjäämättömästi tulevaa parkkipaikkaa, jota ympäröivät aseistetut jalankulkijat. Jos poliisit ovat tiellä, ne vastaan katuja ajoille. Kun kulkue lähestyy hallintokorttelia, poliisiketju pysäyttää sen. Muodostuu rytmiä ja niistä nousee esiin puhujia. Hallintorakennuksen torvekkelifilmissä kun mies, jolla on muodosta pistoa hattiere, joka hänkin aloittaa puhua. Kun ensimmäinen kivi osuu häneen, hän vetäytyy parvekkeen panssarilaisisten parjovien taa. Huuto, joka vaatii lisää vapautta, muuttuu huudoksi, joka vaatii hallitusta nurin. Poliisia ruvetaan riisumaan aseista parin kolmeen rakennukseen, hyökätään vankilaan, poliisiasemalle, salaisen poliisin päämajaan. Tusina käpyreitä hirtetään pää alaspäin. Hallitus määrää joukot liikkeelle. Panssarivaunut tulevat. Tätkö näin? Ei vaan, me vielä lähdettiin tänne alle tänne kanssa. Ai näinkö? Ei. Eikö minne alle? Ei vaan näin. Siis mahalle? Näinkö? Hyvä. Pitääks tuota ovi irti? Voi helvetti. Mihin se jää kiinni? Onks toi? Tää on niinku vois vähän. Niin se on siinä. Joo, tässä on vaan tää nappula. Niin. Voiko sitä mitenkään niinku hilata? Mikään pitää takas näin päin, sit se nappula. Niin, että se menee. Ai niin, joo, kun on nappulat, musta taas. Mahtuuko sinne katastunut? Ja sitten käännätte siellä perille. Eikö sun muka tarvitse tota? Tää on ihan näin. Kumpa se on tätä? Sitä ei koskaan käytetä mihinkään. Mä käytän sitä. Suojaa. Niin, tossa ei mitään. Se on sun intimiteetti. No, kun tässä no, se on yksi ärsyttävimmistä asioista on paskalla, ja toinen tulee havalla. Niin joo. Aa, tossa on joku saakeli piikki. Otin siitä. No ne. Anna. Nyt. Reisit sun kanssa. Meneekö? Just ja just. Se on tehty tänne. Toivottavasti. Mitä mä tämän kyljää väliin voi? Se on nyt polvilla. Ai vittu, mulla on pää täällä välissä. No nyt tää. Mä oon muu sieltä niin pois vaan. Se ei ole tietysti kytkenyt nyt tossa vaiheessa. No, niin, tässä vaiheessa. Se menee siihen väliin kuitenkin. Mitä? Joo, tää.